Tällä videolla tutustutaan Trekin läskipyörään Trek Farley 7. Niin, morjesta. Mä oon nyt ajellut tällä Trek Farley 7 viikon verran täällä Ylläksellä ja ajattelin käydä lävitse, minkälainen pyörä tää on. Tältä kanavaltahan löytyy video Trek Farley EX8, joka oli siis täysjoustoläski. Sitten löytyy Farley 5, joka on täysjäykkä läski, ja tää on nyt sitten siltä väliltä, eli joustokoilulla varustettu alumiinironkoinen läskipyörä. Siinä EX8 oli noin renkaat, niin 2,5 kiekoilla olevat 3,8 tuumaiset renkaat, eli läskiksi vähän kaposet, mutta tässä on taas mittaiset 4,5 tuumin renkaat, niin ikään 2,5 kiekoilla linjaiden kehän mitta on jo aika hurja, vastaan jotain 29 plus rengasta. Tosin jos on pienemmässä runkokoossa tähänkin laitettu takakiekkoon 3,8 tuuman renkaat, mutta tässä LK:ssa esimerkiksi on sitten täysmittaiset 4,5 tuuman läskirenkaat. Renkaat itsessään on Bontrager Gnarval 120 dpi renkaat, tuples ready, jotka on muuten nastotettavissa, eli näissä on valmiit nastan paikat. Tuples ready on myös nuo kiekot, jotka on Rimsung Ringle Mulefoot 80 SL. Osiltansahan tämä ei ole mikään hifipyörä, että tämä on semmoista hyvää keskikastia. Voimasiirto on SRAM NX 1x12, edessä 30-piikkinen, takana 11-50-piikkinen kasetti. Vaihdeviivut tosin on SRAM SX Eagle, kun nämä muut on NX. Jarrut on SRAMin Level T hydrauliset levyjarrut, edessä 180 mm roottori, takana 160 mm. Komponentit pitkälti Trekin omaa merkkiä Bontrageria, ohjaustanko 75 mm, alumiinitanko, Gripitsin XR Trail Comp ja Stem Bontrager Elite. Satula on Bontrager Arvada. Keula on Manitou Mastodon 34 Comp 80 mm joustovaralla ja siinä on tämä IVR-mekanismi, jolla pystyy siis keulan sitä ilmatilavuutta, eli tavallaan sitä sen progressiivisuutta muuttamaan käyttäjätoimenpiteen suht helposti. Toki paineet täytyy ottaa pois ennen, mutta kuitenkin tuossa toisessa haarukan päässä on semmoinen mäntämekanismi, jonka pituutta säätämällä säädetään sitä ilmatilaa. On sen verran järeä toi rengas, että tuo haarukka alkaa olla ainakin korkeussuunnassa jo aika lailla täys. Vakiovarustukseen kuuluu Trans X hissitolppa 130 mm säätövaralla ja sitä operoidaan vaijerilla tuolta vasemman käden liipasimella. Rungosta löytyy kiinnikkeet takaritsille ja kaapelivedot ja jarruletkut tässä on vedetty pääsääntöisesti ulkoisesti, eli siinä on sitten huoltoystävällisyyttä painotettu enemmän kuin ulkonäköseikkoja. Yksi tämän pyörän erikoisuuksista on säädettävä akseliväli. Nimittäin tähän on lanseerattu Trekin muissakin pyörissä käytetty stranglehold-mekanismi. Eli takahaarukassa on 15 millin säätövara, jolla sä pystyt siirtämään akselia eteen tai taakse. Sillä tietysti pystyy vaikuttamaan siihen geometriaan, miten se pyörä käyttäytyy pitemmällä akselin välillä. Se käyttäytyy rauhallisemmin, lyhyemmällä, se on ketterämpi ajaa. Eli se on nyt oikeita vastausta tähän ei ole olemassa, vaan se on vähän niin kuin kuskikohtainen asia, että missä sitä haluaa pitää. Ja pystyyhän tätä tietysti ehkä vähän siihenkin käyttää, että jos alkaa tuo pyörän kehän mitta tulee rajoittavaksi tekijäksi, niin pystyy tekemään pituussuunnassa haarukkaan tilaa. Pyörä painaa 16 kg 250 grammaa sisärenkaineen, eli siitä toki lähtee kilon verta pois, kun laittaa tupeles setupin. Tämä on siis parisen kiloa painavampi kuin se täysjäykkä Farley 5. Painonsa nähden oikein mukava pyörä ajaa, eli ei ole millään lailla niin kuin raskaan tai kömpelön oloinen, vaikka mullakin tuo Stranglehold on ollut niin kuin tuossa pitkässä asetuksessa. Se on ehkä omiaan vielä korostaa sitä läskipyörän semmoista aliohjautuvuutta, mitä toi iso, raskas
ison hyrrävoiman rengas tuppaa tekemään ja tuommoisessa lumirännistä kun ajaa, niin sen ja sitten taas niin renkaan sivuttaispidon kanssa tasapainoiluahan se on, mutta se nyt on enempi tottumiskysymys. Ja tositoimissahan tämän pyörän näkee parillakin videolla täällä Ylläksen lumikouruissa. Laitetaan linkki tuohon videon oheen. Kiitos kun katsottiin tämän videon. Jos kysymyksiä syntyy, niin laittaa ihmeessä tuohon kommenttikenttään. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Tämän videon kuvaushetkellä tämä 2020 vuosimallin pyörä on vielä aika uututtavuus Suomessa. Niinpä sitä ei löydy esimerkiksi Trekin Suomen sivustolta. Tekniset tiedot tästä pyörästä on koottu tämän videon kuvaustekstiin Trek USA-sivulta.